Mutsi ja Faija huoneessa. Eikä Katrin. Eikä taatusti jos sielläkään. Hei, oot sä siirtänyt sen lentolaukun mun sängyltä jonnekin? Joo, kun lähetin sen Ugandaan. Mikä sulla on? Paska päivä. Pitäisikö sun mennä sen perään? No meillä on nyt omiakin ongelmia. Katot sen eteisestä. Mä katsoin joka paikasta. Eikä sitä ole missään. Oot sä varma, että sun mutsis meni jonnekin ulkomaille? Ehkä se meni Lappiin tai jotain? No mä oon ihan varma, että se lähti niin kauas kuin vaan kykenee. Niin, mutsi petti Faijaa ja Faija heitti mutsi ulos himasta. Ja Heli ja mutsi on riidoissa, koska mutsi ei hyväksy Helin lesboutta. No mun kanssisiko se silti kysyä siltä jotain? Ehkä se on kuullut sun mutsistas. Oliko sulla jotain asiaa aikaisemmin? Niin mä ajattelin, että ootko kuullut mitään mutsista. No en oo eikä kiinnosta. Mikä juttu se oli siitä laukusta? Niin mä vaan ajattelin, että oot sä ottanut sen laukun mun sängyn alta, kun siellä oli yksi muista jenkeistä. No en oo nähnyt koko laukkua. Tää on ihan hirveetä. Mitä me nyt tehdään? No, venataan, että se laukku ilmestyy jostain. Jos ei ilmesty, niin so what? So what? Ehkä pari hasisätkä ei merkitse sulle mitään, mutta mun mutsi saattaa olla vaikka minkälaisessa pulassa. Mä luulen, että sun mutsis loikoille tällä hetkellä jollain beachillä vetää piinakoladaa. Kannattais suhtautua pikkasen vakavammin. Sunhan ne huumeet oli. Näin on. Mut sä ne sinne laukkuun laitoit. Meidän mutsille on liikaa pelkkä parkkisakko. Saatikas, että se on pidätetty jostain huumeista. Lopeta nyt. Mä kerron meidän Faijalle. Se tietää, mitä pitää tehdä. Joo, sit vaan. Jos sä oltiin tässä vaikeuksia. Faijas varmaan tykkää hyvää. Annika, hei. Parista sätkästä kiinni jääminen aika hemmetin epätodennäköistä. Jaa, täällähän tuoksuu hyvältä. No vähän lohta ja perunamuussia, ei sen kummempaa. Teresaako meinaat hemmotella? Ei me olla enää yhdessä. Kuin niin? No ei se enää toiminut. No mut... Tehän olette niin onnellisia yhdessä. Niin. Ootko kunnossa? Joo, ei tässä ole mitään hätää. Se oli yhteinen päätös. Tajuttiin molemmat, että halutaan elämältä eri asioita. Syötäisikö nyt ennen kuin jäähtyy? Moi. Moi. Tulittekin juuri sopivasti illalliselle. Eli on tehnyt oikein hyvää ruokaa. Kyllä tossa teillekin riittää. No me syötiin jo. Haluatko? Onks mutsi soittanut sulle tai mitään? Mä ei oo soitellut, ei. Paljon varmaan haluaisi, että mä olisin tässä vaiheessa lähettänyt sen perään joku etsintäpartio tai jotain. No miksi sä oo? Koska se on aikuinen ihminen ja osaa kyllä matkustella ilman, että sen perään soitellaan ja ihmetellään. Eikö nyt kuitenkin kannattaisi varmistaa, että se on kunnossa? Miksei se olisi kunnossa? Onhan se nyt ennenkin ollut reissussa. Miksi se yhtäkkiä olisi sattunut jotain? Kyllä se osaa pitää huolen itsestään. Tuleeko sieltä mitään katsomisen arvosta? En mä tiedä, ei kai. Sulla taitaa olla ajatukset jossain muualla. Missä mukaan? Oliko se ero tosiaan teidän yhteinen päätös? Ei. Teresa jätti mut. Se sanoi, että se ei rakasta mua enää. Se rakastaa sitä Kirsiä, joka oli mun juhlissakin. Oliko ne yhdessä jo silloin? Ja Kirsi on Teresa entinen. Ja kai Teresa halusi sen takas. En mä tiedä, milloin ne aloitti uudelleen. On se kumma, kun naisiin ei voi enää luottaa. Ensin äitisi ja nyt sitten Teresa. Mikä niitä oikein riivaa? No, me ei anneta sellaisten asioiden lannistaa meitä ihan. Me pärjätään vaikka olisi mitä.
Älä nyt viitti leikkiä siinä, kun tässä on vakava tilanne päällä. Mä ajattelin, että pienkutittelussa olisit vähän paremmalle tuulelle. Hän tai miten faija ei muka yhtään kiinnosta, missä mutsi on. Sähän sanoit, että niillä on joku aviokriisi meneillä. No joo, mut silti. No ehkä sitä kiinnostaa, mutta se ei vaan halua näyttää sitä. No mitä järkeä tossakin nukkoo? Sellaisia miehet ollaan. Niin, ääliöitä. Tulipa ainakin sekin selväksi, ettei faijastu mitään apua tässä. Ei auta muu kuin odottaa sitä. Ai odottaa! No mä tuon ainakin hullus, kun ei yhtään tiedä, missä äiti on. Sä oot niin sulonen hullunakin. Ole hyvä. Millainen olo sulla on nyt Paulan suhteen? No, mä valehtelisin, jos mä sanoisin, että hyvältä tuntus. Mutta meidän välit nyt vaan oli niin tulehtuneet, että mä en nähnyt muuta ratkaisua kuin ero. Me ei riidelty ikinä. Ainakaan kunnolla. Mä luulin, että kaikki oli hyvin. Annika yritti varoittaa mua siitä Kirsistä, mutta mä ajoin Teresan suoraan Kirsi syliin. Kai mä oon liian sinisilmäinen tällaiseen. No eiköhän me kaikki olla, kun on kysymys tällaisista hommista. Meneekö tää kipu ikinä pois? Aika on paras parantaja. Joku aamu sä heräät ja huomaat, että ei satukaan enää niin paljon. Saanko mä koskaan tietää, miksi Teresa ei rakastanut mua? Ootpas se vakavan näköinen. Se on nää talon hiekotuskulut, ne on yllättävän suuret. No se on kyllä kauheet. Niin, eihän nää nyt ole mitään oikeisiin ongelmiin verrattuna. Sullakin suru puserossa. Katrikin haikailee vielä Rikun perään. Näinkö on? On kuulemma rakastanut sitä aina, eikä Tanelia. Pelottaa vaan Katrin puolesta. Vaikka Riku nyt selviikin, niin ei voi koskaan tietää, milloin se taas tunaroi kännissä. Vaikeuksiin voi joutua niin monella tapaa. Ai niin, vaikeuksista puheen ollen. Joku sun duunikaveri on päässyt otsikoihin. Ootko kuullut tosta? Ei jumalauta. Tää virkamies on hyväkin työkaveri. Odotetaan nyt, että Annika tulee. Onks tää joku se esimies? No nyt on parasta olla hyvä syy. Voin lähteä kesken treeniä. Istu alas. Se on nyt semmonen homma, että Rattijuoppo ajaa naisen yli. Niin mä kuulinkin tosta. Ihan hirveä juttu Ullan kannalta, mutta kyllä mua säälittää Rikukin. Se on selvinpäin kuitenkin niin hyvä tyyppi. tarkoitin tätä toista otsikkoa. Heli tässä ehdotti, että kyse olisi jostain mun työkaverista, mutta asia ei ole näin. Tämä mainittu virkamies olen minä. Mitä? Siis puhutaanko tässä äidistä? Paulalta löytyi hassissätkä laukusta. Eihän sä edes tiedä, miltä se näyttää. Tämän jälkeen aivan varmasti tietää. Milloin äiti pääsee kotiin sieltä? Vai voiko ne pistää äidin vankilaan? No ei toki. Äitihän jäi kiinni EU-alueella. Jäi kiinni. Etkä sä nyt tosissaan usko, että ne huumeet oli äidin? No ei tietenkään, joku pani ne sen laukkuun. Se on semmoinen vanha konsti. Valitaan viattoman näköinen henkilö ja sujautetaan huumeet laukkuun. Eikä äiti ole huomannut tietenkään mitään. Se on kohkannut taksfriissä jonkun hajuvesipullon kanssa. Oli miten oli, mutta kun tämä muuli jää kiinni, niin tekijät liukenee paikalta. Äidillä on käynyt tosi huono tuuri. Kyllä niitä huumegangstereita on ihan joka puolella.
Ne elää täällä meidän joukossamme. Meidän naapureina, eikä me perhana voida sille asialle yhtään mitään. Anteeksi. Ei pitäisi kiroilla. Mutta kyllä se vaan on niin, että huumeiden kanssa vehtaajat, niin pitäisi viedä ladon taakse. Mitä äidille nyt tapahtuu? No, eiköhän se on sakkonsa maksanut, niin se pääsee lähteä kotiin. Ehkä jo tänä iltana. Näin nopeasti. Niin. Mulla on vaan kauhea homma puhdistaa meidän perheen maine ulkoministeriössä. Onko sulla ollut noin ikävä mua? Just nyt mä toivon, että mä ois ikinä tavannut sua. Ne satkat. Löysikö joku ne? No joo, Rooman poliisi. Eli se laukkus oli sun mutsilas. No olisiko jotain ideoita, mitä nyt tehdään? No. Onko kukaan yhdistänyt sua siihen laukkuun vielä? No ei. Ei edes Heli, vaikka me kysyttiin siltä siitä. No niin. No siinä tapauksessa pidetään suut supus, niin kukaan ei yhdistä myöhemminkään. Onneksi se leikkaus sujuu hyvin. Moi äiti. Missä sä oot? Lentokentällä. Ai Suomessa? Kyllä, luojan kiitos. Ihan kauhea se juttu, mitä sulle kävi. Isä kertoi. Siitä mä haluaisinkin jutella sun kanssas, ennen kuin mä tapaan Lassen. Miksi just mun kanssa? Kuulet sitten. Nähdään kohta Vainiolla. Ei niissä sätkissä lue sun nimeä. Ei kukaan voi todistaa, että ne on sun. Ne on sun. No ihan miten vaan. Yhtä vähän niin on siitäkin todisteita. Ota ihan iisisti ja kuuntele, mitä sun mutsilas on sanottavaa. Mä oon varma, että se ei epäile sua.